perjantai ja työviikkolusiikki. Tehtiin tämmöselle pienelle reppuretkelle pitkästä aikaa. Toukokuun loppupuolta eletään ja sehän on tullut vähän kiireitä ja joutanut oikein paljon retkeilleenkin. Kuusavottaa ja lihaisen hivosta ja kaikki. Nyt lähdettiin tämmöselle pikaiselle reissulle tänne Rokuan kansallispuistoon. Yhden reissun. Kello on jo 6:30. Tämmönen pikavisiitti. Täällä sitä nyt talsitaan. Mennään tuohon Kirvesjärvelle. Ainakin aluksi katsotaan, mikä näköinen se paikka siinä on, että pystyisikö siinä yöpymään. Täällähän ei saa yöpöä ihan missä vaan. Että ainoastaan noilla taukopaikoilla. Tai noissa missä on kodat. Siinä saa yöpyä. No, katsotaan mitä tässä tapahtuu. Muutako eteenpäin. Tää on tämmösiä hienoja veistoksia tässä matkan varrella. Nyt ei oo varmasti kuin parisen kilometriä sinne Kirvesjärvelle. Katsotaan siinä vähän tilannetta, että mitä tehdään. Lupaa se ensiksi hallaa vissiinkin. Tän lähellä ainakin. Saattaa olla joku nolla keli. Mulla on vähän velipon, ei täällä nytkään mikään lämmin oo. Häli 10-12 astetta ehkä. Muuttuu vähän kylmemmäksi nuo ilmat, jotka oli helletty tuossa välissä. Muutama sääskikin tuossa perään sieltä. Ja kun se peränhän sekin alakkaan. Siihen me se tuuli ei haittaa siinä meinaa lunta sääskiä. Niin kyllähän ei pysytty. Tullaan tässä Lianjärvelle. Sehän kyllä on tämmönen ihan uusi päivätupa. Uudet vessat. Ihan näiden järvinäkymä tästä on. Tämä pieni tauko tässä. Kyllä ne vaan nuo reput painaa, kun ei ole pitkä aika on tässä rinkkaa rettuttanut täällä missä. Tässä ilmeisesti oli joku vanha tanssilava tässä paikalla. Juhannustanssi ja pietyttä. Siinä on tommonen hieno uusi päivätupa. Mahtavasti terva haisee, kun se on just käsitelty ilmeisesti. Tästä on vielä vähän alle 2 kilometriä siihen Kirvesjärvelle. Matka jatkuu. Mä en sen tarkemmin tätä Rokuan kansallispuistoa nyt olla esittelemään tässä. Mennään kumminkin niin pieni siivu tätä paikkaa. Mä oon tunnettu näistä supista ja
Läkäläkankaista ja tämmöistä polovelevaa kankasmaastoa. Suhteellisen helppo kulukusta mennä. Niin me täällä käyty pyöräilemisen, täällä menee maastopyöräreitikin melkein samoja paikkoja. Valikoimus. Ihan nättiä seutu. Näin kesä, ennen on talvella ikkeellä. Ja lepotallasi. Sopii hyvin niin lapsiperheillekin tämä paikka. Onnistuu sama tuo perkkausin 900 litraa se rinkki ihan täyttyy taas. Ressuille. Kiasta mukaan tarvii. Nyt on mukana riippumaton vehkeet. Mä leiri sinne. Saa. Tällä ressuilla testi sen muutama uusi varustekin, mikä tuli hankittua tuossa. Mistä sitten vähän myöhemmin lisää. Täällä nyt sillä lailla, ei täällä nyt sillä lailla hirveä erämaisiin fiiliksiin pääse ehkä, mutta no järvirannat täynnä mökkejä ja kaikki. On siellä vissiin semmoisiakin lampia ja järviä, missä ei ole. Tämä kansallispuistoalue, että vähän ouvosti on nämä kansallispuiston rajat täällä, niin ne vähän tiesä tuolla. Sanollakin polovi vissiin kestää. Rinkan kanssa kävelee. Jollakin lailla. Aivan. Saavutaan sinne Hirvesjärvelle. Aika paljon tuulenkaatoja tässä aluksen alueella. Onkohan ne tapaalla myrskyn tekoisia? Ei näitä ihan tuoreita. Tämmönen kota ja liiteri ja tämmönen pöytäryhmäkin tuossa rannassa. Nyt katsotaan tuosta vähän semmonen otollinen leiripaikka. Tuossa oli kyllä semmosia kuluneita kohtia, missä on ollut telttoja ennen. Johonkin se leiri pystyy. Näyttäisi siltä, että saa olla ihan kahdestaan tällä nyt. Ainakin toistaiseksi. Ei oo ketään muuta. Pikkuisahan tässä tuulee, että vähän mietityttää tämä tuulisuunta tähän pikkumattoon. Sen pitäisi laantua illalla se roikan mukaan. Mä luulen, että se, jos se tuulisuunta pysyy nyt samana, niin se on aika hyvä, kun pannaan tuohon ja vähän niin kuin kolmia muotoon ripumat. Siinähän se leiri nyt on se. Vähän vaan tuuli arveluttaa. Tilattaa ekstra kiilat pilattu kolmekäkkäru. Keskelle tuo. Siinä on nyt kolme puolella aina. Toivottavasti nyt vähän tyyntystä, mitä se loppuu. Pitääkö ruveta laittaa ruokaa kello jo 9? Kauhien eläkä. Niin, katsotaanpa sitä ennen. Niitä varustejuttuja tuli hankittua. Tuli käytöä tuossa Pohjois-Suomen erämessuilla, niin sieltä tuli vähän eräteostuksia tehtyä. Erikoistukupisteeltä. Otapa niitä tässä. Joo, eli hankittiin tämmöset hetkituolit. Menee tämmösen pakettiin. Painaa kilo 100 muistaakseni. Sitten on myöskin tämmönen pöytä. Aika lailla samankoinen paketti.
painaakin suurin piirtein. Semmoiset vähän tämmöistä turhaa painoa taas mukaan, mutta ei voi mitään. Ihan mukavat istuja. Saa mennä sitten tämän kolan. Toinen tuoli on tässä. Se saattuu. Hyvin perinteinen malli. Tämä on vähän kopioitu kalliimmista. Täällä on tämä kehikko erillä ja kangassa. Ihan suhteellisen näppärää lyö kassa. Putket lopsahtelee paikalleen. Mä yhden kerran aiemmin kasannut, kun mä osasin tämän laittaa. No, siinä on kehikko. Pujotellaan kangasta. Mä tulin näin. Siinä on vaan lovennut. Siihen se meni. Olikohan tässä 120 kiloa se vainori. Vähän mukava istua. Varmaan tuossa kotateltta hommissa jopa hyvästi. Semmoinen oli tuuli. Tämä pöytä. Periaatteella hyvä kansi ja jalat. Samalla lailla lopsahtaa nämä jalat paikalle. No. Sitten siihen tulee vielä nämä sivulle tämmöiset. Noin, ja sitten kansi päälle. Tarttuu noin. Klipseihin kiinni. Siinä on myös tämmönen verkko, tavaraverkko tähän pohjalle. Mä oon ehkä vähän turvotettu. Siinä meillä on pöytä. Semmottia. Pitää kyllä sitä ruokaa ruveta suunnittelemaan. Näette ilta muuta, mutta tuulilla. Niitä rangeja mukaan nyt tänne reissuun. Tavaroin panna vielä tuo ekstra tuulisuoja tuo. Sen verran tuota. Siihen paistin pannu lämpiä. Tässä tämmösiä kanaa, valmiita kanoja.
vähän valmista salaattia, kun tuo mukaan. Semmonen. Tulee vilponen. Tosi kylmä tässä nyt. Aurinko laski. Ehkä ei saanut talavikkaan petolla mukana täällä. No tuo kotaani niin voisihan ne pikkutulet käydä tekemään. Lämmittelee pastaa makkaraa. Kesäbussit on mukana meillä. On meillä nuo underpiltit tossa. Mä en vähän auttaa niitä. Talatta kalsaria päälle ja villasukkaa jalankaa. Päätä yön pärjää. Otettiin panna tulee tuohon kottaan ja paistaa makkarat vielä sinne iltapalaksi. Onneksi rauhoittu vähän tuo tuuleminen. Ei ole niin kauhea tuo vinkka. Tosi kylmäksi menneet kuin tuuli. Siinä järvellä kaksi kuikkaa sinne on. Sitten telekkiä näkyy tuossa. Käki hukkuu jossakin. Kello on jo vartteli 11. Syön nämä tässä ja aletaan tuotantonsa hiipua ja lähdetään pikkuhiljaa tuonne leiriin pötköttölle. No se nyt taitaa olla aika laittaa nukkua. Alkoi noin 12 kelloa. Kömpii tuonne riippumattoon. Muuta kuin palataan aamulla asiaan. Mä vetän.
Hyvää huomenta. Kello 8. Ihan kohtuullinen yöhän tuo. Miten tota taas aamusta alkoi tuulemaan? Hyvin tarkeni kyllä. Täällä on kyllä todella raikas ilma. Täytyy tulla tänne pussiin lämmittelemään vähäksi aikaa. Rennosti tässä vaakka. En tiedä, kävisikö laittaa tulet tuonne kottaan ja vähän lämmitellä. En tiedä, onkin nää kauhean kylmät. Tästä on talvella perinne tuolla ulkona. Nyt tuntuu, että jäätyy tuolla. Purua tällä kauheessa tuulessa. Sitä lämmittelen tuonne. Täällä on lämmin täällä kodassa. Jatketaan tässä vähän ammupallaa vielä lämmössä. Tuntuu vaan, että tuo tuuli yltyy koko ajan. Meillä varmaan alkaa sitten purkkaamaan tuo leiri tuosta pois. Mitenkään hirviä miellyttävää on tuossa tuulessa istua pöyttyä. Kävelleen takaisinpäin. Niin, tavarat kasassa. Lähdetäänpä talsimaan autolle päin. Mennään aika lailla tasamman reittiä takaisin. Sä nyt ei varmasti mitään ihmeellistä tapahdu. Pikkusen reilu 2 kilometriä siihen autolle matkaa. No ei, aletaan olleen perillä pikkuhiljaa. Ollaan tässä rakuvaheella tässä vaan vieressä jo. 100 metriä autolle. Jees, tämä oli tämmönen irtiotto arjesta.
pikainen reissu tänne Ropuun kansallispuistoon. Mukavaa oli ja viihtyi kyllä. Tuuli oli vähän huono asia, mutta mikäpä sille tekee. No kiitos, kun olit videolla mukana ja palataan taas seuraavalla reissulla asiaa. Moro!